saataisiin näihin kuin vangittua kaikki se kokemus ja karisma. Ei sellaista, miten sanois, lapsinen rohkuvaa. Päähän saa uuta. Sä olit tähtänyt aamulla, kun mä heräsin. Joo, mä en halunnut herättää. Sanoit tosi hyvältä. Tuntui vähän typerältä. Hei, mä en ehtinyt yhtään laittautua. Mun tukka on ihan kauhea. Mä tuun kohta. Anteeksi. Lopeta nyt jo, herran tähden. Älä nöyryitä itees enempää. Anna nyt olla. Mitä? Anna nyt olla. Sä oot siviili. Sä et voi koskaan tajuta tätä. Mikä siviili? Mitä mä en voi tajuta? Joelia, meidän suhdetta, tällaista elämää. Lopeta nyt. No mitä? Lopeta. Kuka sä kuvittelet olevasi? Ai, kuka mä kuvittelen olevani? Kyllä sä tiedät varsin hyvin, missä Joel oli viime yön, etkä tiedäkki. Kuka sä luulet, että mä oon? Mä tiedän oikein hyvin, mikä sä oot. Sä oot posu. Mikä? Sä saat 4 kieltä, etkä sä tiedä, mikä on posu. Se on ahne ja määräilevä huora. Tarkista sanakirjasta. Sä olet ahne ja määräilevä huora. Sä tulet raskaan olevan naisen kotiin. Sä tulet vauvan kotiin, sä tulet sen äidin ja isoäidin kotiin. Sellainen sä olet. Sä illastat suvun perintöhopeesta ja yrität viedä vauvalta isän. Typerän itse rakkaan miehen, joka antaa sen tapahtua. Mitä pohjasakkaa? Pidä se 50 valmiina louksessasi. Sä tarvit sitä 10 vuoden kuluttua. Perintöä sukupolvelta toiselle. Minä olen antanut sinulle 1 elämän neuvon. 1! Jos sinä vosu kosket minun, niin minä halkaisin sinulta kallon. Tämä on ihan huikea prokkis. Kaikki kriitikot on ihan liekeissä tästä. Joel. Mitä? Se tuntuu vaikealta nyt, mutta... Mutta kaikki järjestyy. Niin. Mä oon sun ystävä. Emme olla mitään ystäviä. Me ollaan teeskennelty koko ajan, että me oltais mut. Meillä on ollut meneillään jotain ihan muuta. Me on fuulaa. Mikä on fuulaa? Koko tää, mitä mä elän. Naisia vaan toisen perään. Uusi kaupunki. Uusi nainen. Produktio loppuu. Suhde loppuu. Uusi nainen taas jota edes erota edellisestä. Sellaista mun elämä on. Oli. On. Noinko sä ajattelet musta? En. Mä en ajattele niin susta. Mä ajattelen niin musta. Mä pilasin kaiken. Mä olin just saamassa jotain tosi... tosi arvokasta ja ainutlaatuista. Joo. Silloin on tota noin, totta kai tärkeää, että näyttelijöiden kanssa käydään läpi kohtauksen sisältöä, mutta paras paikka se siihen on tuota noin ennen kuvauksia, silloin kun ollaan ihan kahden kesken ohjaaja ja näyttelijä, jolloin ympärillä ei ole häiriötekijöitä ja voidaan keskittyä ihan rauhassa puhumaan niitä asioita läpi, käyttää niin paljon aikaa kuin vaan tuntuu, että siihen tarvitaan. Haluatko sä tulla vielä yömyssylle? Mitä varmaan menen nukkuun? Joo. Joo. Okei. Joo. Hyvää yötä. Joo. Hyvä yötä. Joel. Joel. Hyvää yötä. No. Joo. Hyvää yötä.